Paljon on kyselty, että Juhis, mitä meinaat niin kuin Kotarille tehdä, miten meinaat sitä tuunata, niin käydään täällä kakkoskanavalla nyt lyhykäisyydessään läpi tämmönen niin kuin esiasteen tämmönen niin kuin projektisuunnitelma tavallaan. Et mä haluan tehdä tästä lyhyen videon, niin sitten voi myöhemmin naureskella, että jaa, no ei se projekti mennytkään kyllä nyt sitten ihan niin kuin piti. Pyöränä mulla on siis tää uusi ja upea vuosimallin 22 KTM 500 EXEF, ja tästä on tulossa supermoto. Eli jos et ole mun kanavaa ennen seurannut, niin tosiaan mä oon pidempään tehnyt näitä mopedivideoita, nyt mä ajattelen, että tälle kaudelle, niin pitää olla semmonen pyörä, millä pääsee. Ja mikä olisikaan sen parempi kuin 500 EXEF enduropyörä, mutta kun tän muuttaa supermotoksi kadulle, niin ai että, pystyy ajamaan kaupungissa, pystyy temppuilemaan, pystyy ajamaan matkaa, kaiken näköistä. Hurja vuosi on tulossa tämän pyörän kanssa. Ja tosiaan, jos jossain välissä tulee joku semmonen mielipide tai aatos, että mitä tähän mopediin kannattaisi tehdä, niin kertokaa ihmeessä kommenteissa, mutta aletaan lyhyesti nyt käymään läpi, että mitä kaikkea tuuninkia tähän on tulossa. Aloitetaan vanteista. Eli mulla on tilauksessa uudet ja upeat supermotovanteet. Ne tulee custom logoilla, aika custom teemalla. Mä en niistä uskalla sitä väriä vielä spoilata teille, mutta tuutte kyllä näkemään. Mutta sen niistä voin sanoa, että ne on tulossa varmaan toivottavasti parin viikon sisään tai viimeistään kuukauden lopussa, niin pääsee sitten niitä sovittelemaan tonne paikalleen. Katteet vaihtuu, totta kai. Mustat katteet on tulossa, niihin on tulossa myös teippisarja ihan täysin customina. Tarsart.fi hoitaa mulle tähän ton teippisarjan. Mä lähetin katteetkin sinne, niin ne teipataan niinku valmiiksi, niin ammattilainen kun sen tekee, niin niistä tulee aika priimaa, että no joo, mä tykkään kyllä näitä itsekin teippailemaan, aika paljon prätkiä teippailu, mutta sitten kun ammattilainen lupautuu sen tekemään, niin mä ajattelin, että mikä siinä. Kerrankin tulee ainakin aivan täydellistä. Eli vanteet tulee, sit tulee uudet katteet ja teipit, se kertoo jo aika paljon tai muuttaa aika paljon tätä ulkonäköä. Eteen tulee ne forksringit. Totta kai ne on tilattu, ne tulee Britanniasta, isosta Britanniasta tuolta Englannin maalta, jossain kohin kun ne kerkiää, eli keulan saa sitten tummaksi. Tankin haluaisin mustaksi, mutta mun käsityksen mukaan mustaa tankkia tähän ei ole saatavilla, eli ilmeisesti mennään tuolla läpinäkyvällä tankilla, se siihen jää. Ja nyt sitten toi penkin päällinenkin, niin se jää toistaiseksi tollaseksi, koska mä oon vähän katsonut, että mä hommaisin tähän semmosen seat-konseptin niin kuin geelipenkin. Se olisi matkaa jo on paljon mukavempi, niin mä en uskalla tohon sen takia vielä koskea, mutta jos toi jää tohon, niin sit tyylikkäämpää penkin päällistä totta kai. Ja putkistosta sen verran täytyy sanoa, että no joo, ei tässä nyt ihan kauhean huonot soundit ole vakioputkellakaan, mutta mietinnässä olisi Akrapovikki tai FMF, ja koska kaverilla on omassa mopossaan Akra, niin mä ajattelin, että mä ottaisin sitten sen FMFn titaanisena, tai miksi sitä nyt sanotaan, semmonen sininen. Eli aika pitkälti tämmösiä niin kuin ulkonäköön liittyviä päivityksiä tuolle tekniikalle itsessään, niin ei tarvitse tehdä yhtään mitään. Kenties käydään keväällä penkittämässä ja säätämässä, mutta siitä nyt en osaa sen enempää sanoa. Se unohtuu tuossa mainita, että kun uudet supermotovanteet tulee, niin eteen tulee se 320 levyjarru ja sitten taakse tulee uusi toi takaratas ja uusi jarrulevy sinnekin. Et semmoista pientä. Tää kaverin pyörä on todella tyylikäs, niin täytyy tätäkin nyt vilauttaa tässä videolla. Et TikTokista tää on varmaan aika moni huomannut, semmonen kuin Suomen Minteen viissatku. Ja no, kaverilla on ollut siellä vähän semmonen teema päällä, että hänen mielestään kaikki aina valittaa tästä pyörästä, että on jotain parannettavaa. Ja no, niinhän se vähän on, että jokaisella on omat mielipiteet, mutta kaveri rakentaa tätä täysin itselleen. Hänelle on tulossa samanlaiset forksringit, tilattiin ne samaan aikaan. Ja mun mielestä tähänkin pyörään sopisi musta tankki, mutta sellaista kun ei ole saatavilla, niin minkäs teet. Ja kaverilla on tosiaan semmonen tilanne, että hän haluaa täysin sinimustan, niin tuolla on tommonen niin kuin oranssi ilmansuoratin kotelo vielä, niin se on tulossa uusi, mutta ne on ilmeisesti valmistajalta tai jostain maahan tuolta loppuun, niin siihen kestää hetki. Mutta kaverilla on tosiaan tää aika upea Akrapovikin täyskoko putkisto tässä. Tää on ihan niin kuin sellainen toimiva, varmasti sitä saa tehoa irti ja siinä on hyvät soundit, mutta mä en ehkä itse syty kauheasti tolle värimaailmalle. Mut kaveri tykkää, se on tärkeintä. Ja vanteista sen verran, että kaverillakin on niinku custom vanteet, näissä lukee tää ready to race. Siellä on mustat pinnat, sitten on noin siniset noin niinku nippelit tuolla, ja sitten nää on kaksi väriset. Mutta mulle itselleni tulee ihan vaan yksi väriset, koska mä ajattelin, että ei liian samalla niinku kaverilla, ja mun mielestä yksi värinen on ehkä hieman selkeämpi. Ja samanvärinen jarrulevyhän mulle muuten tulee kans kuin mikä täällä kaverilla on. Eikö se ole aika makeen näköinen 320? Ja hetkonen muuten, nyt kun ollaan tässä sopivasti, niin kaverilla on täällä tämmönen LED-etuvalo. Sen voin paljastaa, että mulla on itseasiassa tossa hyllyssä täysin samanlainen. Eli LED-etuvalokin on mullekin tulossa. Jos jotain tästä kaverin pyörästä pitäisi vielä niin kun keksiä tohon omaan pyörään, niin tämmönen penkin päällinen on aika upea. Kattokaa, se on sinistä yksityiskohtaa ja muutenkin näyttää ihan mukavalta. Voisi olla aika siisti. Kaverin pyörä näyttää kyllä olevan kylän mintejä, mutta toivottavasti toi munkin mopedi saadaan kohta puolin vähän siistimpään kuntoon. Eli tää oli vähän tämmönen ylipitkä selittelyvideo, mutta käytännössä pointti on se, että nyt kun tää video on pihalla, niin sitten voi tossa kesällä katsella, että jaa, eipä se projekti ehkä mennytkään niin kuin piti, mutta toivottavasti tulee priimaa omastakin pyörästä. Kiitti ja kuitti.